Malta! Me halutaan helikopteria 100 miljardia markkaa! Tai kakara kuolee minuutin välein! Vittu! Kuulitsä mitä ne vaati? Rahat on mun akkia! Tai lapsi kuolee! Jos luovutatte ne kakarat, niin saatte herää! Mitä stepsiä? Hyvin keksit. Vittu, en mä muutakaan keksi, saatana. Vittu, mä valutan. Mikä täällä on tila? 3 terroristia, ainakin 50 lasta, joista suurin osa jo telotettu. Ne vaatii jotain ihan mahdottomaa. Saatana, me ei anneta niille mitään. Kallinen, mitä vittua sä täällä teet? Sä oot hyllytettynä, satanan paskanaama. Satanan vittu mä... Ai mitä nyt meinaa? Mä hoitaa homman kotiin. Ai vitun Kallinen, sä et saa ikinä töitä! Me suotaan selusta, äijät! Mene katsomaan mikä siellä tästä kätien kaverista siinä mistään ei ole. Hei, mitä tuolla tapahtuu? Mun pikkuveli on siellä. Meillä on tilanne ihan hallinnassa. Miljardi markka tänne heti! Mä tapatte muksu heti! Anna mennä vaeroisto! Ei oo mun tuttuja! Minä tapo! Minä tapo! Onko sä kunnossa? On se. Ei ollut silläkään rosvola muna. Voi jumalauta Kallinen! Nyt sä oot sitten vihdoin ja viimein ohi! Vittu, mulla on tarha täynnä kuolleita lapsia ja musta silmä. Se on nyt ohi! Se on nyt ohi, kuuleksä? Mä lauta, miksi sä ammuit tota lasta, hä? Silloin vielä toinen munuainen jäljellä. Yeah.
Oli sun onni kyllä, ettei nyt kuollut sen kakara. Sait pitää työpaikka. Helvetin hieno juttu, että jätkä ylennettiin komissaariksi. No, muistaakseni ei oo kyllä saatana ikinä noin nuori jätkä pääsi komissaariksi ainakaan Tampereen. Hyvin oot hoitanut hommas, ei voi muuta sanoa. Kyllä nyt kelpuhan sain oman toimiston ja kaikki. Vihdoinkin. Enemmän rahaa ryhmälle. Ollut kyllä tuolla murharin tavalla vähän turhaan hiljasta nyt viime vuonna. No aina jotain tietysti tää lastentarha juttu, mutta ne oli kuitenkin pieni. Ei mitä Kallinen, tilataan vähän lisää juomaa. No en tiedä, kyllä huomenna on ihan tavallinen työpäivä. Mitä sitten? Mulla ei ainakaan koskaan ollut mitään krabbuja. Voi jumalauta, kyllä mä oon valmis hyppää, jos säkin on. Tarjoilija. Pistä 4 tuplaviskiä, 8 isoa ja salmarileistä. Joo, pistä vielä 6 konjakkaa ja 3 jägeriä. Onks tää ajan taksi? On tää taksi joo. No hyvä, viettää käpykyä kuuja 6 kuutoseen. Sano vaan. Joo. Morning. Mua antaa kuokkaa. Eikä sulla krapulla. Tää auttaa. Eikö poika oikein kestä? Ja normaali krapula on mulla. Kerro sen mulle vähän eilisestä. Ei meillä on ihan täysin pimenossa. Ihan täysin pimenossa sen jälkeen, kun karaokesala alettiin. No me oltiin Tenukassa ja siellä vedettiin karaokasta. Ja sitten mä en miten mennä pusikättiin, mutta et sä päässyt sisään enää. Mä kannoin sut taksi. Varmaan eka kerta, aina on ihan kunnossa. Niinhän se oli jo. No kumminkin, siis sä sait ylennyksen ja sitten ne pisti sut tähän saatanan paskakoneen. Tää on kyllä ihan tilapäistä vaan tää elämää. Mä lähden omaan toimistoon, tää on liian masentava vaan. Joo, ohi, onks meillä jotain hommia? Ei kai meillä tänään tässä oikein, mutta... Joo, hyvä. Mitä helvettiä? Onko sä taas tehnyt pornoa mun nimellä tänne? Mä oon kyllä tilannut mitään. Mistä sä tänne sait? Se oli tullut tänne mun nimellä. Mitä on nää uudet AV-tilat? Sun mikään paskahuussa. Katso taas nyt sitten. Onks tästä mihinkään? Spuu. Amatöörinauhakato jo unohtunut päivällä ja... Ei näin. Veto! Sitä puukotetaan, perkele! Tää on aidon näköisestikin. Oliko se nyt siinä? Näköjään. Voi olla hyvä. Vittu ihan sairas saatana. Mitä vittua, miksi mulle tämmönen lähetetään? Muuten on kohti vähän lyhyt mun. Oli muuten vitun paskafilja. Muis se mun. Et sä sillä mitään. Parikin. Saat kyllä kahdella kysellä. Mä maksan huon. Sä maksat nyt! Jaha! Kallinen ja Kuokka. Mitä vittua te täällä teette? Teidän pitäisi olla murhapaikalla nytte. Ja se spurku tapettuna. Ne on ihan yhtä tärkeitä kansalaisia kuin muukki. Niin. Ja tää on 5. kerta tällä viikolla, kun te olette krapulassa töissä ja nyt on vasta tiistai. Meillä on yksi kuollut elokuva tähän. Miten niin elokuva tähän? Mitä sä höpistät? Toi on ihan sen näköinen ainakin koko siinä filmissä, minkä sä sait sinne töihin. Tajuatko sä, mitä tää tarkoittaa?
Mulla on ihan oikee snaffile. Idiootti. Se tarkoittaa sitä, että joku saatana lähettelee mulle oikeita tappofilmejä. Hidastettuna mitä tää nyt oikeesti? Sulla taitaa olla joku salainen ihailija, Kalli. Kuka toi se äijä on? Tää helvettiä tää kaikki oikein tarkoittaa. Joo. No, antaa nyt olla toistaiseksi. Täällä pitäisi enää ketään olla. Ei pitäis, saatana! Hei, se on juuri paketit saatana. Voisi mennä, voisi mennä. Saatana, mihin se meni? Miks sä tonttaan? No niin, kuka näitä filmejä teki? Säk? Haistaa vittu kyttä. No en mä tiedä vittu. Haista se vittu kusi homo paska. Vittu mä vaan lähet, en mä tiedä kuka. Kuka sun pomo? No vittu arvoa, äijäs veli vittu. Mä en sano enää teille mitään ennen kuin tänne tulee asianajaja, saatana. Asianajaja? Vittu mä näytän mitä mä käytän tähän asianajajana. 6 vuotta Harvardissa, saatana, opetti kaikki kiitän. Hyvä lautarotta, alappu! Mä en sitä äijää tunne, mutta se on tänään Suolijärven laiturilla kello 12. Kuuliks? Mä ehkä katso. Jos sä vaatit, niin mä en tappanut sua! Onks sä ollut kalassa tää? Olin mä pari vuotta sitten matarilla. Mä olen kävän kusella nyt. Onks sä tässä? Joo. Varo sitten, täällä on aika hämäräperäistä porukkaa liikkeen. Mun mielestä Herman on sanonut, että sanottiin, että ne sai sen humoroiskeenkin. Ei ne oo saanut sen. Mitä nekin jätkät tekee työpäivänä? Runkkaa kai. Thank you.
sitä homma. No niin, Kallinen. Seuraavan kerran kun ryntäätte mihkään, niin muistakaa tutkia sen lompakko ensin, ja varsinkin tämmönen lompakko. Muista hakea videokasetti Pertiltä Lahnakatu 3. Toimita se komisarion Kalliselle murharyhmä, älä jää kiinni. Reisin äiti. Se on pakko olla joku koodinimi. Niin että hyvää työtä, pojat. Mistä sä lähettänyt äijää sinne? No, kun kaikki on Hämeenkadulla valmoissa sitä nollatoleranssin juttu. Sori vaan. Mä tänne vaan. Ai niin joo. Mä en ikinä petä lupauksia. Ei mitä, ei mitä. Mitä helvettiä? Mitä täällä tapahtuu? Kuka ampuu? Epäilty teki just itsemurha. Mitä vittu? Ei sillä kyllä. Ei tuu nyt takaisin Kalle, hei. Ei tää nyt kyllä ihan mene oikein. Se on varmaan tuolla noin. Täällä ne on. Se on parempi. Tää saatanan paskiainen on sitten tappanut jo monta äijää. Yritetään kuokka pysyä hengissä. Joo. Onko väitä? Joo. Kuokka! Tiedätkö kuka tää äijä muuten on? En. Mä en tiedä, toimiston seinälläkin ton kuva. Tää on etsintä kuulutettu. Vittu, mä en niitä ilmoistaulua ikinä jaksa kattoo. Joo, no meinaa... Tää jätkä on justiin se, jota on etitty jostain väkivaltaporno. Se kuvailee ja tekee. Ai jaa, no tää kasti voisi olla kyllä sitä linjaa näyttää. Mennään tsekkailen kameran. Joo, jätetään toi tuo. Joo. Aha, raakamateriaalia. Mitähän mahtaa pitää sisällä? Vittu näitä filmejä kanssa keitetty. Oh. Mä ehkä muuten kalastelen ensi viikolla. Joo, katsotaan tääkin. Kato. Jos toi on se murhaaja. Kai siitä voi labran jatkat saada ainakin tosta. Joo. Täytyy katsoa, jos sen naama näkyis paremmin. Hei! Siinä näkyy kunnolla. Näyttääkö tutulta? Ruusunen säätänä! Sä siis tunnet ton jätkä. Vittu 70-luvulta jo! Katotaas nyt mitä se tekee. Ei saa. Älä nyt. Tu
se on kovan luokan rotta. Mitä? Silloin kyllä joku apuri ollut tässä, olisiko se ollut se? Saatana. Tiedätkö muuten Kallinen, miltä musta tuntuu? No varmaan on ollut tarkoituksena leikata tää materiaali sillä, että sitä itse ei näy. Mutta me saatiin tää nauha ennen kuin se pääsi leikkauspöydän. Se ei kerinny, saatana paskia. Oho. Kerro nyt Kallinen vähän ruususesta. Kaapo Ruusun. 70-luvulla Ruususen veljekset oli pahin rikolliskaksikko, mitä tältä puolen Atlanttia löytyi. Niin Kallinen, mä olin eilen katsoin sitä Star Warsia. Siinä oli se satanan Death Star, se oli ainakin näin. Joo, kyllä mäkin sen oon nähnyt. Aika paska filmi oli mun mielestä. No ei tosiaan. Mutta se äijä tulee tosta kohta. Venataan tässä. Noni, mennään tuonne penkan taakse piiloon. No jäkkää. Mä en mennyt myymään huumeita, voi. Ei. Okei, suunnilleen. Sä menet edestä, mä menen tosta takaa. Siis menekö mä suoraan sitä kohti? Joo, suoraan edestä vaan. Mä kierrän takaa. Selvä. Satana! Oot pidätetty, röyki vittuu. No niin, jätkä. Mitäs sieltä taskusta löytyy? Satana huumekauppias, hippi! Jaha, revolveri! Sillai! Et myy hervannassa kamas. Satana hippi. Potki sitä! Hyvä raipe! Noni, nyt sä saat näyttää mihin susta on. Vedä sitä turpaa. Ammuks mä sen nyt? Älä nyt ammu. Älä ammu. Lyö sitä. Jaha, selvä. Nyt, ja yes. Sitten nyt mentiin, jätkä. Vedä kunnolla sitten. Raipe! Mitä vittu? Hei. Se oli vähän liian nopea isku. Sen toi pää... Kyllä... Se lensi tuossa ilmassa. Joo, näköjään. Ei vittu, ei me voida jättää sitä tohon. No voidaanhan. Raipe! Se oli huumemurha, ei mitään muuta. Jätetään se siihen. Täytyy pelastaa mut tästä. No ei tässä mitään. Saatana! Se oli eka kerta, kun mä tapoin miehen. Mä löin siltä pään irti. Se oli Kaapo Ruususen veli. Elikkä nyt se on siis tullut Kosta? Joo. Epäilemättä mies on kovasti vittuuntunut. Katsotaan taas vähän internetistä. Ja pornoa! Ei kun katsotaan, kuka se äijä on, mikä sen nimi oli? Kaapo Ruusunen. Klikkaan pari kertaa backspacea. Noin me ollaan netissä. Se on pakkaan chipillä. Noin. Se toi? Päässyt viikko sitten vankilasta. Siinä on kaksi veljeä, yksi sisko. No näkyykö siinä, missä se asuu saata? Ootas vähän, mä myön vähän eteenpäin. Joo. Lialahdessa. No niin, mentiin sitten. Joo. Tossa talossa se asuu, näetkö? No vittu, ineen vaan. Sä muuten ajatellut, millä me avataan tää ohi. Mulla on yks kitta. No auta. Okei, meillä on kaikki jo. Opetettiinko tämmösiä poliisikoulussa? Mä oon käynyt sen erikoiskoulussa. Täällä on ketä. Selvästi älykästä toimintaa täällä on tapahtunut. No, sisään epäilystä. Aika raakoja filmejä. Hyllyt täynnä väkivaltaa. Tää on selvästi meidän jatke. Joo. Eli tää jotain johtolankaa, mistä vois olla. Ei. Muista parturi kello 16 Keijon hiussalongissa. Tiedätkö sä, missä toi on? Oi saatana, ei aavistusta. Toi on Etelä-Hervannassa, mennään sinne. Hei, löytää jotain hyvää. Onks sä nähnyt?
Ai onko? Aivan tajuttomasti. Ei jaa. Eikä maksa paljon mitään. Eikä. Mennä. Se on tossa se parturi. Siinä alkoi se aika vartti sitten, niin se varmaan tulee kun... Tää nyt huuda sitten saada. Kalli, onks toi se äiti? No ei todella. Oi jumalauta, toi on se äijä. Häh? Onko varma? Oo. Vitu Kallinen. Tälle saatan äkkiä, vittu! Sinä. Eikä mulla nyt saatana mitään vitun osoitetta oo. Jäljitä tää saatanan puhelu äkkiä nyt! Pysähdy! Pysähdy, mä sanon! Mistä on noin paljon noita äijä? En tiedä, saatana. Varmaan päällikkö taas välitti, että ollaan liian liipasi herkkiä. Kuteja menee ihan saatanasti. Kaupungin budjetti menee yli. No se ei ole ikinä ollut kentällä. No ei todella. Hinta. Joo, ei niitä näytä enempää olla. Vois lähteä tästä kirjoittamaan jotain raportteja. Vaikka kahvilla ensi kertossa Kespoa. Joo, niin vois. Eikö, se yksi äijähän jäi ei, vielä tuonne. Ei, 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 lautta. Tuo se äijä pääsi vaan. Ei se nyt varmaan takaisin tänne kotiinsa enää. Hei, no tää on ainoa mahdollisuus. No mulla on ihan semmonen tunne, että kyllä se tänne tulee. No mennään nyt sitten, jos sulla on semmonen hantio. Kato hei, onks mä ikinä ollut väärässä? Oot, monta kertaa. No, mutta hei, nyt mulla on siis tosi, siis mä tunnen sen. Okei, mä luotan sun. Ei me tässä hävitä mitään. Muuten se äijä on kadonnut ikuisesti. No sitten mä en... Pistä ne kädet tuohon pöydälle! Eks toi tiedä mitään? Kuokka, mitä vittua sä naurat? Timo, älä pelleile! Kuokka, nyt ei oo aika saatana murtua paineen alla! Ase tonne! Mistä sä se ase maahan? Mä näytän sulle jotain, Kalli. Näytän jo! Mitä vittua? Yllätys, yllätys! Kuka vittu sä oot ja missä vitussa on Kuokka? Pitäisikö meidän näyttää sillä? Näytetään nyt, kun se kerta kaikkea vaatii. Ups. Siä se lepää. Muistatko sä, kun sä kannoit silloin Kuokaa sinne taksiin, kun toi teri ypännyt? Onks tää ajan taksi? On tää taksi jo. No hyvä, viettää käpykyä 6-6. Sano vaan. Oh. Sattu olemaan taksikuski meidän leivissä. Kuokka. Luuleks sä tosiaan, että mä olin tässä hommassa ihan yksi? Tajuuks sä ei, että sä kuolet? Sä kuolet! Mä on pakko saattaa. Tää on mun urani huippuhetkiä, tää tulee kaikki nauhoon. Hei, ammu se kohta. No, onko valmista? Ei, venttää vähän, venttää. Mä pistän vähän tarinaa. Mikä
siinä nyt? En mä. Tässä on nauha ihan loppu. Mikä täällä pakko on nauhalle saada? On. Tässä on mitä saatana sun synttäripi. Pistää nyt päälle. Näinkö se? Mä päästään yllättää. Kyllä mä sen sain nauhalle. Saiko nauhalla? Joo, se pää halkesi ihan näppä. Vittu. Se oli siinä. Ja nyt sitten suunnitelman seuraava. Ja sä tiedät mitä tehdään. Jep. Onks tää niin hyvä? Muuta ääntä vielä muuta sillä lailla kallismaisemmin. Onks niin hyvä? No nyt on parempi, joo. Hyvä. Lauta, tää on täydellinen. Päästään rauhassa museeraan Hervannan kovimpana kyttää kaksikka. Eikä kukaan arvaa mitään. Hei.